Walk with me, kävele mun kanssa. Mä oon Sari ja me Rosa-Rebekan kanssa tehdään tällaisia Walk with me ja Morning Coffee juttuja. Ja täällä mä oon Sipoossa kävelemässä ja sit puhutaan sellaisia asioita, mitä nousee sydämelle. Ja mä oon tänään, mulla on tosi sellainen hyvä ja tärkeä juttu. Perheille varsinkin voisi olla, tai sulle itsellesi, jos sä oot miettinyt. Mä en näytä itteeni koko ajan, mä haluan näyttää näitä maisemia, missä mä oon täällä. Ja on kivempi sillai ehkä niinku itselle, ettei tarvi miettiä koko ajan, että mistä kulmasta kuvaan ja muuta, että näkyykö mitä. Mutta tänään mulla on sydämellä oikeasti tosi paljon sellainen asia, että oot sä miettinyt, että miten sun lapsi on tosi itkuherkkä tai sä itse, että kun sä katot jotain leffaa, niin sä huomaat vaan, että sä niinku eläydyt siihen ihan liikaa. Mä oon aina ollut sellainen, että mä eläydyn liikaa. Mä katson lapsena Pienitalo Preeria, mä itkin vaan siinä sohvalla ja mä ajattelin, että voi vitsit, että inhottava itkeä, kun kaikki muutkin on tässä, mutta mä en pystynyt itselle mitään. Mä kerran menin vahingossa tollaiseen kauhuleffaa katsoa, että miten mä pääsen pois täältä, että mä olin silmät kiinni siellä leffa-ajan. Että mä en ole yhtään sellainen väkivaltaleffoja mä katon, niin mä mietin niitä oikeasti pitkän aikaa. Tai jos jollekin tapahtuu jotain, mä tosi syvästi tunnen sen tuskan ja mietin ja okei, mä rukoilen myös sen ihmisen puolesta. Mutta mä niinku aistin ihmisissä asioita ja jos ne voi huonosti, niin mä niinku koen tosi paljon empatiaa ja sellaista. Ja siksi mä on mielelläni rukoilen ihmisten puolesta ja haluan auttaa myös ihmisiä ja se on niinku sydämen asia. Ja sitten mä oon sanonut, että mä oon niin helppo miellyttää, että mä en kyllä tarvi paljon mitään muuta kuin, että menee mun kanssa kävelylle tai juttelee tai kattelee auringon laskua tai... Niin sit mä tänään luin erityisherkkyydestä. Ja se sanottiin näin, että erityisherkkä on sellainen, että se ei tarvi kiksejä, että se hyppäisi laskuvarjohypyn, vaan se voi olla onnellinen siitä, tai on onnellinen siitä, että se istuu alas, lukee hyvän kirjan, kirjoittaa, juo lasin valkoviiniä ja se on niin, mistä se tulee onnelliseksi. Joku taide, joku tällainen. No, eilinen päivä hyvä esimerkki. Me oltiin katsomassa vaan Amerikan vanhoja autoja sen cruising-tapahtumaan. Mä ajattelin, että nämä on kuin taideteoksia. Mä vaan nautin siitä. Mä nautin siitä, että mä istun jossain merenrannalla ja kuuntelen aaltoja. Ja sit jos sattuu vielä olemaan kirjoitusvälineet mukana, niin se on oikeasti niin upea. Se on niin ihana. Se on jotain taivaallista, mä voisin jopa sanoa. Eli erityisherkkyys on se, mikä voi olla sun lapsella vaikka. Ja muakaan ei tietenkään vanhemmat osannut, eikä siihen aikaan puhuttu mitään tollasesta. Ne vaan ajatteli, että onpas toi vähän raskas toi lapsi, että helposti hermostuu ja itkee helposti ja sellaista. Ja itsekin miettii, että mikä musta on vikana, että tunteet niin vahvasti. Se on hyvä asia, mutta myös siinä on tietenkin ne omat huonot jutut, että kannattaa, se on se, mikä pitää sitten huomioida toki, että ettei päästä liikaa niiden väärien tunteiden, ettei ne saa liikaa nousta. Mutta joo, oikeasti osataan nauttia pienistä asioista elämässä. Ihanaa päivää sulle.